Ho, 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 rakkaat katsojat ja tervetuloa takaisin ohjelmaan. Tämä on Videopukin videojoulukalenteri. Ai, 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 suoraan täältä Tampereen videotunturilta. Morjens vaan. Ja todellakin hyvää itsenäisyyspäivää. Perkele sentään. Se on 6.12.2022 ja Suomi täyttää tänään jälleen kerran vuosia. Kyllä se on hyvä juhlia näinä vaikeina aikoina vähän tämmöistä itsenäisyyspäivääkin, joo. Ja hei, tää on yleensä se päivä, kun televisiossa pyörii sotaelokuvaa ja sen semmoista. Sen kunniaksi mullakin on tässä sotaelokuvaa, suomalaista sotaelokuvaa, mutta sen verran paljastan, että se ei ole Tuntematon sotilas, vaan tässä on kaksi 2000-luvun sota-elokuvaa. Elikkäs idea on se, että mä lähden tästä selittämään näitä elokuvia. Mä ensin luen takakanne, ja heti kun tiedät, mistä puhun, niin pistä, paina tykkäystä. Ja niin luen kaksi takakantta peräkkäin, ja jos tykkää toisestakin, niin heti kun tiedät jomman kumman, niin paina tykkäystä sitten tässä. Ja sitten lopussa, niin jos kommentoi tähän videon alle, niin sitten on mahdollisuus olla mukana arvonnassa, missä nämä saa kotiopostitse toimitettuna molemmat elokuvat, niin pääsee sitten ehkäpä joulun pyhinä sitten vilkaisemaan näitä elokuvia, jos haluaa. En tiedä, haluaako moni. Mutta aletaan tästä, niin otetaan tästä ensimmäinen. Ensimmäinen video vilmi tästä ja takakansi. Luetaan tästä osa siitä. No niin. Yliluutnantti Melin Nickelingen valkoinen komppanian valmistautuu yöllä hyökkäykseen punaisen Tampereen laitamilla huhtikuun 3. päivänä. Komppanian tehtävänä on tunkeutua kaupunkiin ja valloittaa Näsilinna-palatsi, joka on punaisten hallussa. Vaasassa vain viikon pituisen taistelukoulutuksen saaneet komppanian jäsenet ovat nuoria alle 20-vuotiaita pohjoismaalaisten maajien ja vaamilien perheiden poikia. Vaikka miehet eivät sitä vielä tiedä, tulee Näsilinnan valtaamisesta Suomen sisällissodan ratkaisevin taistelu. Joo, eli tämä elokuva on semmoitteen äijä ohjaama, kun Klaas Olsson ei pidä sotkea siihen myymälään, vaan Klaes Olsson. Ja tämä elokuva on vuodelta 2012, ja toi Rauli oli tuossa taannoin mun tykönä kylässä, niin katteltiin siinä filmejä, ja tämä valikoituu meidän katselulistalle sopivan pituutensa takia. Tämä elokuva ei kestä muuta kuin 78 minuuttia, herranjumala, mikä. Ei kun siis 68 minuuttia. Että tämä on todella lyhyt. Ja tosiaan, tämä kertoo siis tästä yhdestä taistelusta, että siinä nämä Nickelingelin johtamat, nämä ruottia puhuvat äijät sitten tulee tänne Tampereelle ja tulee sitten tunkeutumaan tänne Näsilinnaan sitten, joo. Ah, ei vitsos, tää oli kyllä perseestä. Ihan suoraan sanottu, en ala kaunistelemaan tätä yhtään. Tämä oli todella perseestä, siis tää elokuva on ilmeisesti kauhean vaikea päättää, haluaako se olla dokumentaari vai onko tää elokuva. Tää sekoittaa vähän molempia. Ja siis oliko se Rauli sitten sano hyvin siinä elokuvan aikana, että jos taisi tämmöinen dramatisointi johonkin dokumenttielokuvaan, niin taisi ihan ok. Mutta kun tämä pyrkii kuitenkin olemaan fiktiivinen elokuva ja siis pyrkii kuitenkin olemaan dramaturginen elokuva, niin sellaisena se ei toimi. Mä en tiedä yhtäkään, siis tässä ei yhtään tiedä, ketä nämä henkilöt on, mikä niiden motiivit on, mikä näitä ajaa ja mihin tämä koko homma on menossa. Siis, okei, tässä vähän mä en tiedä, tämä ei nyt edes yritä ottaa mitään kantaa tämä elokuva ilmeisesti, onko punainen hyvä vai onko valkoinen hyvä. Tämä pyrkii kertoa ihan sellaisena, eikä siinä mitään, se on ihan ok. Mutta mun on vaikea saada selvää siitä, että oliko näistä joku näistä äijistä niin ihan vitun paskana, tai oliko niillä jotain mitään muuta motivaatio kuin sen, mitä niille sanotaan, mitä niiden pitää tehdä. Tietysti tämä on tosi lyhyt, niin tämmöisessä ajassa ei välttämättä kyllä kerkeä kauheasti kertoonkaan tämmöisiä asioita, mutta pointti on se, että kyllä tämä on siis todella turhaa katsottavaa, ja tämä tekninen toteutus oli. No okei, se oli oikeasti kuvattu Näsilinnassa ja tällainen, se oli ihan hauska nähdä tuttuja paikkoja, mutta kuitenkin tekninen toteutus kyllä siis ehkä vähän siis amatöörielokuvaa, vain vähän parempaa. Mä en tiedä, ei tämä nyt varmaan edes kauhean isolla budjetilla ole kyllä tehty, että
että niinku, sillä sinänsä niin ei pidä moittia kyllä, mutta niinku, aika heikot eivät. Se niinku, antoko tämä mitään? Ei mitään, siis ei mitään semmoista, mitä mä en tietäisi jo. Ei tämä niinku oikein kertonut yhtään mitään. Jos sä tiedät tämän nimen, niin sä tiedät, mikä se niinku oli ja mitä siellä tapahtui. Niinku. Että niinku se. Ja sitten toinen elokuva oli 2007 vuodelta, ja olen muuten tästä puhunut sitten aikaisemminkin tuolla Videovinkit-ohjelmassa, mutta kerrotaanpas nyt vähän. Eli tää elokuva on Nönnönnö 44 on Nönnönnö suurelokuva ja Suomi 90 Finland juhlavuoden virallinen elokuva. Pääosissa on joukko Suomen eturivin näyttelijöitä yhteensä 100 puheroolia. Avustajan määrä on 2500. Elokuvassa on käytetty aitoja sodanaikaista kalustoa, muun muassa T-35 ja 85 panssarivaunoja. Mukana on myös saksalainen Focke Wulf FV-190 hävittäjäkoneen jäljennös. Joo. Että kyllä tässä on rautaa rajalla tässä elokuvassa, mutta tää on dramatisointi yhdestä neinkon, siis neinkon varmaan oliks tän pohjoismainen neinkon tiedätkö isoin taistelu tähän mennessä mitä on ollut ikinä, ja tää on aika mammuttimainen elokuva, ja tän on tosiaan ohjannut Åke Lindman vuodelta 2007 Suomi juhlavuosi, niin no ja sitten tässä oli se toinenkin ohjaaja. Mä tiedän siis, Åke Lindman ei varmastikaan ohjannut näitä taistelukohtauksia, koska jos mä vertaan niin kun, edelliseen Åke Lindman filmiin, joka oli etulinjan edessä, oliko se sitten 2005 vuodelta sitten se elokuva, niin nämä on huomattavasti parempia nämä sotakohtaukset tässä myöhemmässä elokuvassa. Tässä oli kaksi ohjaajaa, mä en nyt yhtäkkiä muista kuka se toinen oli, mutta niin kun selvästikin niin varmaan tämä nuori sälli on hoitanut sitten nämä sotakohtaukset. Ja itse asiassa ne ei ole yhtään huonoja, siis täällä on niin kun hyvin tehty näitä tankki, mitä tämä takakansikin hehkutti, näitä tämmöisiä tankkitaistelukohtauksia. Niitä ei ikinä kyllä leffoissa on nähty liikaa kyllä. Ja varsinkin suomalaisissa elokuvissa nämä taitaa olla kyllä ihan ensimmäistä laatuaan kyllä. Eli sinänsä niin kun näiden sotakohtauksien toteutus on niin ihan hyvä, mutta sitten kun tässäkin tämäkin sanotaan 100 puheroolia, niin siis nyt täytyy sanoa, että niin kuin kuten etulinjan edessä, tämä kaatuu kanssa, että nämä hahmot on äärimmäisen kaukaiseksi jää, siis se on tosi niin kuin etäisiksi, ja varsinkin tässä on paljon enemmän hahmoja. Mä en saa yhtään kiinni, että kuka on kuka tässä elokuvassa, ja niin kuin mä en saa mitään kiinni, jälleen vähän niin kuin tuossa edellisessäkin elokuvassa, mä en yhtään saa kiinni siitä, että mikä näiden hahmojen motivaatio on muu kuin se, että niin kuin ne on sodassa näin. Mä en tiedä mitään niin kun, näiden persoonasta enkä mitään, koska siinä se on aika tärkeä pointti. Niin kun, siis jos sä haluat tehdä niin kun, merkittävän hyvän sotaelokuvan, että sulla on joku tarttumispinta tohon, niin kun, siihen sun niin kun, päähenkilö. Ja siis että sulla ei niin kun, 100 henkilöä siinä, vaan siis sulla on niin kun, tiedätkö, kourallinen tyyppi ja mihin sä voit keskittyä. Nämä on tämmöisiä tärkeitä perusasioita, mitä mun mielestä niin kuin ainakaan 2000-luvun sotaelokuvissa ei oikein ole osattu. No, Tuntematon sotilas on ihan omaa luokkaansa, ja se varmaan tänään kannattaa katsella sitten, jos se nyt televisiosta on tulossa. Enpä sitä katsonut. Mutta kuitenkin Pukki sanoo, että niin kuin porskolössäntä nämä on ehkä vähemmän tunnettuja elokuvia kuin sitten tämä Tuntematon sotilas, mutta ehkä syystäkin kyllä. Joo. No niin, mutta siis hei hetkinen, eli mä puhuin nyt elokuvasta siis Tali Ihantala 1944 ja sitten tää Klaas Ohlsonin filmi Taistelu Näsin linnasta 1918. Kaksi elokuvaa on tässä. Tälle mä annan, no, 3 tähteä. Tää on aika hyvin toteutettu kyllä kuitenkin. Tässä on näyttäviä kohtauksia. Pienissä erissä tää on varmasti paljon nautinnollisempi, kun katsoo yhdessä putkessa, kun no, mitäs tää kesto nyt olikaan? No, vähän pitkältä tää tuntui. Mutta siis tää sitten kans on ehkä, niinku siis, jos et sä tiedä mitään Suomen sisällissodasta, niin ehkä tästä voi aloittaa sit jossain määrin, mutta kyllä tää aika amatöörimainen on. Vain vähän Findi-elokuvaa parempi. Mä sanon, että no, 1 tähti tai 2 tähteä hyvänä päivänä niin kuin, tälle lähtee kyllä, että niin kuin, en niin kuin ymmärrä kyllä, että niin kuin, kuinka tämmönen niin kuin, oikein olisi päästy tekemään sitten. Videopukki ei ymmärrä tämmöstä porkolössäntä verkele, niin. Mutta joo, yhtä kaikki hei,
Jos kuitenkin kaikesta huolimatta haluat nämä postipukin konttiin, niin pistä siihen kommenttia tämän ruudun alle ja sano, että niin kun, puhuuko pukki paskaa vai puhuuko pukki täyttä tavaraa ja ootko sinä nähnyt jompaa kumpaa näistä elokuvista? Haluatko sinä nähdä nämä elokuvat, koska sitähän tässä ollaan arpomassa sitten. Jep. No niin, semmosia hei tältä erää. Hyvää, oikein nautinnollista itsenäisyyspäivää sinne kotisohville ympäri Suomen maan, että tällä on mentävä sitten ja voitokkaana kohti ensi vuotta, josta toivon mukaan tulee parempi kuin nyt toistaiseksi tämä 2020 luku on ollut. Joo! Oi vove suomi sinimaa, soisana videospeissin, ei DVD-tä rakkaampaa, ei jotain, keksi tähän lisää sanoja, vain kotimaata pohjoinen, maa hyvien leffojen. Tilaa kanava, koska se silloin voit vaan voittaa, muuten ei filmiä tule sitten. Joo, paina tilaa ja joo, no niin, ei mitään, pukki on puhunut, nyt see you ja huomiseen sitten. Moro.